Älkää välittäkö mun tukkotyylistä, mutta ennen kuin tämän saaren viimeinen päivä lähtee käyntiin, niin sanonpahan vain, että toisaalta tämä on vähän oma häpeällistä laittaa tämä nyt tänne julkiseksi. Olen päättänyt, että näinkin ns. Pitkästä saarista kaikki osat tulisivat, jos ajatellaan, että tämä on joulutammikuun välissä tehty 8.9.2016. Näillä mennään. Edellisenkin tupla-osan tekeminen oli täyttä helvettiä, mutta siitä huolimatta, nauttikaa. Tuo kasivittinen on nyt käytetty, joten me työnnetään se tuohon rakoon tuonne mun kassiin. Valitettavasti tuolla oli aivan liian monet vlogit vedetty. Hyvää huomenta. Nyt on tämän saaren viimeinen päivä, eli 8/8. Kello on nyt kohta 7. Pitää lähteä vähän tuonne suihkun puolelle. Sitten pakkaillaan nämä viimeiset rompeet, mitä näilläkin pöydällä täällä esim. Löytyy. On oven takana, joka nyt ei kovin hyvin näy. Tätä ihan sairasti enemmän tuotteita. Mutta nyt on myöhästi tosta Respan omistilauksesta, niin... Moi! Mä oon Mutsenolla mulla ihan sairaamalta päivää ja ihan tuunisosti piste. Ja nyt suihkussa laitettu päälle. Ja mun mutsi lähti jo tonne alakertaan ottaa näitä huonokortteja. Siellä vähän niinku lentoa lähtee kohta. Mä oon unohtanut noita nyt oven taakse, herranjestas. Hyvä, että mä huomasin. Lähti jo tonne ja onkin vähän niinku pitäis mennä. Täällä on ihan vitun sotkus, mutta siivoa ja hoitaa, joten heippa vuonna 2015. 2015. En tiedä, tuleeko ikävä, mutta nyt heippa. Täydellinen aamiainen kieltämättä. Päätti semmoista viikkoa purattu nyt sitten ohi, että nämä siivet nousevat jälleen kohti Eurooppaa takaisin. Aivan järkyttävän kylmään koto Suomeen. Mutta mistä ne pommit lentää? Vittu kylä siellä. Kyllä todellakin oli kuvauskielto jotain näin. Suomessa hevaleja. Verrankin se näkee myöskin luonnosta. Ihan saastasti lunta. Ja 23 astetta pakkasta, oh my god. On kyllä jäätyöllä jo vaatetta sillä liikaa. No niin, sitten ainakin laukku. Nyt lähdetään etsiä meidän korvausjärjää. Ja jee, pääsee sinne on pitkästä aikaa. Ainut vaan, että tuolla lukena olisi ihan jäätävä pakkanen. Tässä seikkailemassa pitää jopa vähän painaa. Tultiin hakea piirkuita. Joo. Ja nyt, 3 varttia myöhemmin. Minä laitan yhtä hirveältä. Tämä on editoitu. Ja huomasin, että tähänkään ei ole tullut sen ihmeellisempää videolopetusta kuin jossain S-Marketissa käynti. Joten ihan perinteisesti kiitos, jos tykkäsitte tästä saarista. Heittäkää tykkäystä, tilausta, kommenttia ja niin edelleen. Minä itse tykkäsin, mutta tämä saari loppuu nyt tähän. Ja me nähdään sitten ensi videon merkeissä, joka tulee todennäköisesti olemaan Pokemon Go.